In the game. 주마! 어이게. 에이. 에이, totta oikeesti. Mä Crysiksessa löin kottikärryä. Se koko... Ai, koko rakennus hajosi melkein. Sitten me huomattiin. Mä ensin miettii ensin, että missähän se super... Ai, vittu. Putoaa katto päähän ja nyt mä kuolen. Ei mä... Ei, jutta. Saatana. Vitsi. Näkymättömyys. Jee. Engage. Missä olet, mies? Miehet. Wow. Ei vitsi, kyllä hieno. On kyllä hieno pelaa näin isosta oikeesti. Hei, auto. Hajoa. Minä menen. Oh fuck. Ketä uut? Aa, se... Vittu tykki. Se video tykki. Jaa. Jaa, sillä on kyllä aika herkkua. Jotain mies. Hahaha. Kukaan ei nähnyt mitään. Oh fuck. Kuule autu ihan mun eessä. I have kananmuna for you. Do you want me kananmuna? Ei tää oo ketään. Hei tästä. Ebö! Ahaa! Ahaa! Mitä vitsii? Otta toinen juttu. Ai! Tää mikään supersotilas on, saatana. Minä menen snaippaamaan ne sitten. Supersniping. Ai siellä on. Ei. Miten zoomattiin? Mitä zoomattiin? Oi vitsi, mikä ääni kuuluu snipusta näitten kuulokkeiden kautta, jumaliste. Huhu. Vielä kun mä osuisin johonkin. Kunnon vittu. Pum. I see a man. Mä menen puskaan piiloon, se ei näe minua. Ainakaan ei pitäisi nähdä. Ei nähnyt. Mä hiivin hiljaa. Mä hiivin sen taakse. Are you ready? Ah! Juu, apua! Vittu juoksus! Vittu mä kuolen, saatana, ai! Vittu mä en kuole. On supersotilas vittu. Jumalauta! I'm so fast. I'm fast. Oi vitsi! Nyt on paska paikka. Nyt on paska paikka. Mä otan tämän tynnyrin. Tynnyri protect me now. Jumalauta. Tynnyri protect me. Mitä vitsi, tää liikkuu vai? Liiku. Liikkuva suoja, ainakin melkein. Ottakaa tynnyri. Juoksee. Oh fuck. Oh shit. Vittu pumppassa. Vittu. Kyllä niin ne minut puskasta. Ei ne kyllä nääkään. Cool, engaged. Niin tiedä yhtään mitään, että mä otan nyt paita yli. Jee, melkein puuhu. Mitä tää toimii? Work, work.
Oh-oh. Work! Uh-oh. Get out! Mitä sinne taloon nyt? No niin, come here. I'm ready. I'm ready. Come here. Mikä se oli? Oh! Vittu, mä hakkaan granaatilta pöytään. Tulkaa. Vittu, tulkaa. Mä hakkaan teille tällä granaatilla. Oh oh! Käy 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 pois tietty. Oh. Vittu. Apua! Enter vehicle! Mä... Mä pilaan niitä... Pilaan niitä huvirakennukset. Hyi vitsi ku paukuttaa. Mä listän miten tämä ase toimii. Nonne! Nonne! Nyt tulee Ramboa. Siis mä en voi kuvitellakaan oikeesti Battlefieldin äänet niinku. Pitää mennä kyllä testaa tossa kolmosessa. Älä yritä mitään mies. Who's shooting me? Uh-oh. Maximum armor on vähän myöhässä.